Finlandin väliaika sanoo 27.00. It was good. Not terrible. Yeah, safety speed. But fast out. Yeah, good speed out. Eric is already there. He came too straight. Yeah. Good safety there. 3 seconds behind. Oops, straight. Good break. Interesting to see what Kasu is doing there. Chacha was same time as music. Who's it? Pääkkönen. Doing fine. Oh no. One more time, not straight. Not straight. Ylhäällä radalle startaa uusi kilpailija numero 106 kotona Otto Krantula IFK. Good speed. Ylös, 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 ylös. Second. At least for the fail. No, third. Yeah, sure. Eric fell down on the ice, so do you know how to do it? Otto vetti pikkusen pyörästä sisään, se heti sladilla, siinä sai korjattua linjaa ja se riittää. Ja nyt me vetää tosi ylös. Ne kaksi ekaa porttia vaan pitää vetää ylhäältä. Mikko kus higuis. Mikko Matti kyllä. There is a chance that we have 2-0 after this. Good. Good. A little bit good. Might be on podium. Who is this? Mikko Lemponen. Okay. 204. He will be fast next. Yeah, he will be. 0.8 seconds behind Erik. But he doesn't have that. Yeah, 2 seconds behind Otto. So you have now 3, 4, 5. Uh-oh. Okay, Elliot. Mitä on vielä Elliot? Tää Härkkönen, Elliot ei vielä lähtenyt. Tuossa mikä kalleja. Vaan tolleen. No. Nyt on Elliot ylhäällä. Maybe yesterday should have been a vodka day. Now Elliot is up. Jos Kia saa startin, niin tiedon. Kompaani. Ylös. Disqualified him. Good. Good. Who is this? He's doing well. Elliot. Bravo. Little bit inner ski, but yeah. Top 5. Yeah. Small guy. Also 4 or? Well, no. Yeah, he's doing extremely well. Might take the lead. And this is first place. Yeah. Come on.
radalle. Ja radalle startattiin seuraavana kilpailijan varustaa 17. Nikola Oskari, Krantula, IFK ja Rokko Roke. Vitsi, Rokkola on hyvä jyrkä yläosa, mutta sitten vähän niinku luovutti. Niin. Hyvä. Riskiltyy tosi saatu pitkään. Ihan suoraan kyllä. Roro, sattuko? Tuolla radan yläosassa 118 kustossa Oskar. Ja tässä maalia kohti saavutossa tällä hetkellä Nikola Oskari. Kantula kiekkoon. Yksi 84 ja menee kahdeksanneksi. Radalla Gustafsson Oskar. Saa kutsuksi ja radalle saa esille Heimikasperhen kiitlapista. Niin sanon vaan niinku Jullille ja Huukolle ja Teemulle ja muille, että ne on hyvä, että saisit tulla vielä foodiin. Oskar on ollut tosi vetää jyrkkää, mutta kyllä vähän puhuttiin jälkeen. Ylhäällä startannut numerolla 121 Hallikainen Mikael Kantakainen. Oskari 8. Joo, silläkin niinku hän nosti just 10 välissä. Oskari on kyllä kehittynyt paljon tällä kaudella. Joo. Mut siis kyllä Julle ja Hulkukin pystyy tulla kovasti asumaan kohdalla. Radalla tällä hetkellä Martikainen Elias Nilseski. Jo pian tässä radan loppuosalla ja nyt sitten radan yläosalla näkyy tuolla numerolla 123 Lankinen Olli Lahden Hintosuunta. Lankinenkin kaiken eron etsiä siellä ylhäällä. Joo. Edelle tuli kyllä hyvin tuo. Olli Lahden Hintosuunta ja hänen jälkeen tarttuisi numero 124 Ruutu Oliver. Oli uudella kumpikoja. Ja Oliver. Joo, Ukaluukolle. Laulot seuraa. Onko jälkeen Antti? No niin, sehän oli hyvä. Niin, no pystyy ja niin lopet. Ottaja eti, ei laskenut olisi maali. Laski maali, oli kumminkin kyllä ihan temi aina. Muuten ei saanut kalastettu niin hyvin. No niin, Hugo. Täällä on aina yhdistetty, missä yksi laski kun pyrkii tai yksi pyrkii. Nyt tätä samaa rataa. Hugo Krantula IFK. Jatkiradalla. Yhdessä sä mietit 2014. Google is good, Oscar is now 7. Julle is decent. Okay. Yeah, he came too straight there after that. Yeah, he made a mistake. It's a bit of a bump coming into that red. Yeah. Yeah, it's a bump in front and there are three bumps under it. Hyvä Antti. Hoppa, this is good. Too small guy. Pity. It was good line there. Good line, very fast. Okei, Olli tyhjä legos. Ulkoli ja suora, Antti tuli pitkästä hyvin, mutta sitten loppui jerkku keskellä jalasta. Ja nyt radalla on Julle. Millä aika alkoi toi yhdistetty? En muista 11, 20, jotain 11. 30 varmaan, eka laski. It's a quite tough super G. Joo, Julle sisällä liian suoraan. For the ones who know how to ski, no. Yes, start, can you hear me? Can you hear me, guys? Ei, mulla vähän pelotti. Teemu tässä loppuosalla. Yes. Okay, do you have the girls on the start? Yes. You have to raise up the line and be this supporters really well on time, as you could see probably skiing the young girls and the young boys.
so that you are not coming straight on Mayday. You have to find the timing on time, you know, direction of the ski is already on the blue gate, looking towards the red, towards the red in the steep, you know, and make these turns properly like a giant slalom technical turn.